niin, huomenta jännät ihmiset. Nyt ollaan tosiaan viimeisiä hetkiä viettämässä täällä Tukholmassa ja mä kävelen kohti keskusasemaa Central Stationia, mikä vittu sen nimi onkaan. Eli rautatieasemaa, josta lähtee junanumero 62 jotain. Toivottavasti löytyy nätisti, kello on semmonen 10, se lähtee puolisen tunnin päästä. Tästä joku 10 minuutin kävelymatka siihen. Katsotaan päästäänkö heidän perille. Täälläkin on näköjään satanut lunta, kaunis maisema. Mukava nähdä tällaista ruotsalaista lunta vielä viimeisenä päivänä ennen kuin lähtee, koska tää on niin vitun spessu hopoo kylläkin juu. Joo. Ja semmonen taktiko ei tarvitse tehdä, että pääsis kaupassa käymään, että vitulloinen jano tai silleen, että nesteytys tarvitsisi pitää kunnossa ja mä en tiedä, että junasta shittiin, niin jos juomapullo hakee jostain. Nyt ollaan päästy oikealle raiteelle. Raide 11 lähtee tää. 10-20 minuutin päästä töihin myös Coopin. Sitä ei huokee se intaus, kun on vielä vettä. Euron maksu poltaisi jotain juotavaa. Jee, hukeemi tässä on periaatteessa 2 tuntia istuttu vettä junassa. Voin sanoa, että selkä on aika kipeä Edelliset hosteista toivotaan, että seuraavassa hosteissa olisi paremmat sängyt. Seuraavalla kerralla otan kyllä ulomman paikan. Tää on vittu kiusallista, jos haluaa tästä lähteä aina, niin Varsinkin se ei varata etukäteen, niin tajunnut, että parempi paikka on toi ulompi paikka, että voi lähteä tosta vittuun ja silleen, niin enemmän tilaa muutenkin duunaa. Tässä on hyvin kyllä jalkatilaa, että vaikka mulla on tuo jumalattoman kokoinen laukku tuossa edessä, niin ei tarvi heittää sitä tonne ylös, vaan se on tossa ihan mun jaloissa. Vähän jalkatila sen takia vähän, mutta eipä sille mitään voi. Komeet on maisema, että kyllä vähän nukkua, mutta helvetti, kun selkä on kipeä, niin en tiedä, ei oikein löydy sellaista hyvää asentoa. Tänään olisi tarkoituksena käydä tsekkaus gymi, jos norjalaisten viikinkien kanssa vähän punnertaan. Mutta aikataulu on semmonen, että mä oon 4:00, tää on perillä. Sitten kävelee tunnin sinne hostellille, sit kamat fikaa ja sitten äkkiä gymi. 12,5 euroa maksaa gymille, että tänne tulee. Seuraavaksi vähän safkaa, onneksi on banaanit ja jeiliseltä ja tässä on hyvät välineet syömisen läppärinkissä ja sitä muuten enikä jaksa näpyttää mitään eikä muu silleen mitään tekemistäkään ole. Jos vähän safkaa. Ja pakko sanoa, että ihan pitun luksus tää nyt mutta lähti toi ketä istui tuossa vieressä ja nyt saa yksi olla tässä, niin jumalautta täällä on junassa tilaa ja mukava olla kaiken puolin. Pelin tuossa banaanit naamariin ja niin hyvää, en malta odottaa. Tänään tosiaan varmaan joutuu vetämään vähän enemmän safkaa, jos sinne salille meinaa mennä riehuun, ettei sinne ihan niinku nollalla kalorilla siellä ei selviä. Toivottavasti saadaan tästä päivästä kaikki irti, kun tuolla Norjassa ei tosiaan kauhean montaa päivää tulla viettää, eli yli huomenna lähdetään jo helvettiin. Ja siitä reissu tulee vähän pidempi, tämä nyt on tämmönen 6 tunnin junareissu, mutta se on sitten 7 tunnin, jos kaikki menee hyvin. Hyvät katsojat, tälle varsinkin EU-aikoina, niin hyvin tärkeä muistutus 2017 vuonna. Raja on vain viiva. No niin, ja nyt ollaan saavut tänne ostoon, eli tervetuloa, hyvät katsojat, tänne Norjaan. Ja nyt lähdetään suunnistaan, eli matkustaan, eli ihan tämmönen pieni ekoteko. Eli moni tietää, että autoilu ei ole luonnonkaan kannattavaa, mutta sitten julkinen on vielä kannattavampaa, mutta sitä teet vielä enemmän, kun teemme kävelemme, niin pitää olla tämmöistä viinikannin matka. Ja miksi mä oikeasti teen se on se, että vähän lämpöä ja sitten semmonen homma, että säästät pari euroa rahaa, mutta se 3,50 on ollut se lippu, hyi helvetti, miten kallis. Ei oikeasti, mutta mukava, kun sun näin kaupunkiin kävelemällä, niin sopii varmaan suoremman reitin, mitä pääsee. Ja tämä päädytään. Meidän ensimmäinen ongelma täällä, eli netti ei toiminut. Oletusasetuksella tarvii heittää se APN kohdallensa. Tulin vielä sen verran chillaan tänne rautatieasemalle. Käyn tuossa vessassa ja sain sen netin pelaa, niin navigaatiokin onnistuu. Ja kyllä mä hullu on, kun tuu vielä kylmempään suuntaan. Eli täällä on -1 taitaa olla lämmintä tällä hetkellä, mutta ei jännetä se haitata. Tiikeri näkyy vai mikä vittu kepäri taustalla. Vessaan en päässä, mutta ehkä mä pääsen pärjään sinne hostellille asti kusematta tai sitten etiin jonkun extempore paikka, jos alkaa se tuntuu vähän ikävää, että täällä on vähän tommonen jäinen maa, että
huumottelee aina, että kaatuu kamera kädessä. Muistakaa tekin nyt katsoa, että se Black Friday Banduru ostaa. Itse ajattelin sen PlayStationin sen Metal Gear Solid 5 ennakkotilauksen yhdistettynä, niin ostaa Banduruna. Nyt kun ollaan päästy tosta keskustasta vähän poispäin, niin muutama puheenaihe. Eli aika hauska observaatio tossa oli semmonen, että eihän ne tuolla junassa kattonut mitään muuta kuin tuota lippua. Ja siinä lipussakin lukee toi, että vaatii sen Interrail-passin tai vastaavaa, mutta ei siellä nettisivulla varatessa ei vahvista mitenkään, että sulla on se Interrail-passi, vaan laitat siihen, että okei, mulla on Interrail-passi ja sitten tarvitsee junassa tarkistaa se. Jos haluat mitään lifehackia käyttää, eikä koe mitään häpyä, niin sit vaan kokeile, että jos ne ei tarkista sun kohdalla sitä, enkä mä tiedä, ehtiikö ne tarkistaa, koska siellä tuolla ainakin kävi jokaisen henkilön läpitte ja siinä saa savottaa rupeaa Interrail-passista vielä mulkkoa. Esson baarit sä tulet takaisin Suomeen 6-5 mestoja, ikävä niitä. Sitten toi kiivikauppa, minkä tuossa toisella puolella on, tää tuntuu olevan ihan vitusti enemmän isompia kauppoja niin kuin lyhyellä välillä kuin mitä Tukholmassa missään. Ja mä oon niinku Oslon keskustassa mennyt hyvin lyhyen mattomassa. Ja toi kiivikauppa näytti helvetin mielenkiintoista, että siellä oli niinku toi vihreä brändäys niinku kaikkialla käytössä, vittu. Hauskan näköinen, täytyy mennä kattoo. Siihen toisella puolella näkyy Szechuan Kendru Restaurant. Saiskaan sieltä sitä Rick and Morty Szechuan soosia, vaikka se mikä mäkkäri ookkaan. Pakko kyllä sanoa, että tässä kun 4,5 kilometriä taivallettu, niin alkaa pikkuja tajuamaan, että tää hostelli on keskellä, vittu ei mitään. Ei sillä sinänsä mitään merkitystä oo. Jos tonne tunnis kävelee, tonne ihan ydinkeskustaan, tosta lähtee raitiovaunu tai mikä vittu lähteekö, joka on siinä jossain 10 minuutissa, niin ei huono diili. Ja ei tää nyt olla montaa päivää. Yli huomen vittuu. Mun tarvitsee ensikäden äänen täällä, koska vähän outoa kaikuu ja helvetisti täällä. Mä en ihan varma, että onko se oikeesti niin dream diili. Eikö tänne tulee vielä jotain tänään, mutta aika vähän näyttää olevan väkeä, että voi laittaa oma huone. Mutta siis, jos joku kysyy multa vittu, että sitten käy yhdessä Skandimaassa, niin vittu tää on niin tämmönen vittu, tiettäks. Katsot joku paskan dokumentti jostain satanon. Sanotaan, että ei tarvi niin hirveen kauas lähteä tosta Oslon keskustasta, että tää näytti siltä, että tässä ei oo mitään tuota teillä. Lisää observaatiota, täällä ei ole yhtäkään kirjeläistä, mutta silleen nyt mä tiedän, että pois ottaa tulee jotain niin ihan pitun tilaa. Noi, tutkista raketin. Sänkyt näyttää aivan paskoilta, eli siis mä tietysti nimes joskus tulta tänne Norjaan, niin haluat töissä tappaa itse, mitä rääkätä itse, eli se 4,5 kilometrin päähän, niin mä onneksi keikka, että täällä sentään kulkee julkinen liikenne ilmeisesti aika hyvin. Julkinen liikenne kulkee aika hyvin, niin tää on Oslo Yacht Hostel, eli tämmönen keikka. Maksoi ihan vitu vähän. Helvettiä. Siis tää oli niinku... No, ei tää ollutkaan niin vähän. No, 30 € yö. No. No, ei se nyt silleen ole vähän, mutta on se silti. Täällä on vittu, no, yö kuulu tähän paskaan ja aamupala. Ja sit vittu mä oon kiitollinen, jos mä oon täällä yksin, niin vittu se olisi siistiä. Peti on pedattu, eli ihan pitkä hienosti. Ja nyt äkkiä selvitystyöt päälle. Ei pitäisi olla hirveän pitkä matka tonne Mä en tiedä kyllä, kello on nyt jotain 5:30, että mä en varmaan tänään mitään muuta tuosta tekee. Mä luovin näin uuden päivän aikaa mennä hittaa ns. Oslo City. Helvetti, mut lähetään nyt siinä vittu Junior Boys. Ja nyt hei vielä yksi efekti tai yksi asia, mitä täytyy tehdä ennen kuin lähtee salille. Se efekti, jota mä en ole koskaan kokeillut lähtee nyt. Noniin, toivottavasti se efekti on nyt hienosti, koska toi ei ollut mikään ilmanen efekti. Ja niin, vertasin vähän niitä saleja. Siellä oli yksi tosi hyvä kuulostava sali. Ei tarjonnut muuta kuin vittu kuukausiopperia. Sehän niissä yleensä on ongelma. Et pakko sitoutua aina. Mutta otetaan se mitä saadaan, kun siellä on tieks just hyvää aukka kääntyy tekee ja semmoista pientä kivaa. Niin otetaan mitä saadaan. Lähetään katsoa, jos mä löytäisin se place. Nyt kuvalla paranee huomattavasti, kun vähän GoProhan. Ei mitään hajua, mikä kuvan laatu, mutta mä en tiedä, jotenkin niin koominen tää miljöö tässä nyt ympärillä. Ja tää on just tää niinku
tää mielen ussinta, että miksi sä tuut tänne niinku lomalle, että tieks pitun hauska ajatus niinku kaiken puolin. Tää on niinku menis vittu karvias käymässä. Näin nyt oikeesti ihan. Ja vittu hauska tossa kaksi jotain pikkutyttöä liukurit kädet tuli kysyä jotain norjaksi, että sorry. Jos mä kysyin, että osas oikeesti kysyä, että ne oli varmaan jotain 10-vuotiaita kysyä, että hommasista blogia mä näytin puhelimesta. Aika hauska. Mä kävin äsken siis tämän tuossa norskikaupassa nimeltä Kiivi. Se on tälleen ihan vittu ihmeellisessä paikassa. Vitu kaukana mistään. Tänne nyt tiiä. Se näyttää ulospäin ihan vitu pienet, mutta se ei järkyttävä, niin se on helvettiä. Se valikoima on ihan vitu iso. Ja ostin banaania ja vettä. Tämmöstä palkkaria. Mä oon vettä juonut hirveästi tänään. No joo, en mä siinä junassa puolustyttöä, mutta nesteytys ennen kaikkea vittu hyvä täytyy olla salilla. Ja sitten vähän sokeria ja hiilaria ja kotskuu niskaa. No niin, eli siinä todistettiin, että lomallakaan ei ole yhtäkään tekosyytä ollut käymättä gymillä, ellei oikeesti budjetti on ihan helvetin tiukka, koska tuleehan toi nyt aika helvetin kalliiksi loppujen lopuksi. Toi kyllä 12,5 euroa toi keikka, mutta kyllä mä sanon, että ihan kortti oli. Ainoa vaan, että päässyt tuonne penkkaan siellä ollenkaan, kun ei koko ajan varattu, mutta seuraavalla kerralla sitten pelin pystypunneruksen maasta vedellä kyykyn, että pistäis rugei tietysti, että saadaan vähän latseihin okei developmenttia. Vaikka oikeastaan kunnossa pitoa varten mä tonne menin ylipäätään. Mutta ollaan tosiaan kaupan kautta suuntaamassa hostellille, että tänään vähän ihkeesti tulee tätä materiaalia, mutta jos kokeilis sillä tavalla, että huomenna saisi ihan vitun pitkän päivän tehtyä. Ja sit siinä on vielä se juttu, että ylihuomenna täytyy ylihuomenna täytyy lähteä helvettiin täältä, niin tässä kauhean monta aina syvää päivää ja soo. Kokeillaan. No niin, ja siitä harvinainen kanava, että reagoidaan käyttäjäpalautteeseen, eli katsojapalautteeseen, eli semmonen pikku muutos tästä lähtien yritetään saada tässä moikskat mukaan videolla. Eli ei mitään. Kiitos, kun olet tänään messissä Norjassa. Oli mukava tutustua suhunkin ihmisenä. Ja katsotaan taas syksymällä, eli huomenna tuunaa samalle kanavalle 8 AM, niin tulee seuraava episodi. Ja muista hei, tilata kanava, paina sitä kilikelloa, tykkää, kommentoi alapuolelle.